Tämä elokuva esittelee Posti- ja Lennätinlaitoksen toimintaa Koillismaassa ja Kainuussa. Saadaksemme siitä lähikuvan teemme tutustumismatkamme postiautoilla. Postiautoverkosto onkin vähäisten rautatieyhteyksien takia täällä tiheä. Lähdemme liikkeelle talvisesta Oulusta, mistä postiautolinjat suuntautuvat pohjoiseen, itään ja etelään. Valitsemme Kuusamon suunnan. Matkaseuraksemme Rukatunturille saamme reippaan hiihtolomalaisjoukon. Täällä, missä maantiet ovat pääliikenneväylänä, kuljettavat postin keltaiset linja-autot. Kirjeet, lehdet ja paketit sekä vielä matkustajiakin. Koululaiskuljetuksistakin huolehditaan. Kun meidätkin on kuljetettu Kuusamon Rukatunturille, on toki suksien luistoa koeteltava. Tunturilta eteemme levittäytyvä erämaa saa meidät ajattelemaan ihmisiä, jotka asuvat tuon loputtomalta näyttävän korven kätköissä. Tuntuu kuin he eläisivät täysin eristettyinä muusta maailmasta. Näin ei onneksi ole. Puhelinyhteydet, joita jatkuvasti lisätään, ulottavat verkkonsa syrjäseuduilta asutuskeskuksiin asti ja tekevät mahdolliseksi yhteyksien saamisen muuhun maailmaan. Uuden puhelinlinjan rakentaminen alkaa talvella, jolloin pylväät ajetaan telaketjutraktoreilla paikoilleen. Kun routa on sulanut, voidaan työtä jatkaa. Pylväät pystytetään ja johdot vedetään. Rakennetaan uusia linjoja ja korjataan entisiä vuosikorjausohjelman puitteissa. Uudet valtatietkin aiheuttavat linjojen oikaisu- ja siirtotöitä. Käynnissä oleva puhelinliikenteen automatisointi vaatii myös paljon uusia korkealuokkaisia yhteyksiä. Kevyitä avojohtolinjoja rakennetaan edelleenkin runsaasti näillä seuduilla. Posti- ja Lennätinlaitoksen on näet yleishyödyllisenä laitoksena huolehdittava puhelintoimesta sielläkin, missä se harvan asutuksen vuoksi saattaa aluksi olla liiketaloudellisesti kannattamatonta. Maastovaikeudet pitkine välimatkoineen tekevät linjan rakennuskustannukset suhteettoman korkeiksi. Tämän vuoksi perustetaan siellä, missä tilaajajohdot tulisivat aivan liian kalliiksi, erillään olevien kylien yleistä käyttöä varten puhelupaikkoja, joiden kustannukset valtio maksaa. Puhelimen välttämättömyyden täällä ymmärtää viimeistään silloin, kun kiireinen apu on tarpeen. Käsivälitteinen puhelinliikenne on täälläkin vähitellen vaihtumassa automaattiliikenteeksi. Lähtökohtamme on taas Oulu, maailman pohjoisimman yliopiston kaupunki, jonka kuulua koulutietä niin monet maamme merkkihenkilöistä ovat aikanaan vaeltaneet. Varikolla ajon välillä huollettavana ollut postiauto vie meidät mukanaan Koillismaahan. Itään suuntautuva tie kulkee suoraan kuin sopulin ura. Sukeltaa korpeen, nousee vaaralle, halkoo aapoja ja ylittää vuolaita virtoja.
Junilla ja lentokoneella ensin Ouluun kuljetettu posti on nyt tuotu postiautolla erääseen kirkonkylään, jossa se välittömästi joutuu lajiteltavaksi sekä lopuksi postimiesten ja maalaiskirjeen kantajien viemänä vastaanottajilleen. Maaseudun kirjeenkantajan reitti saattaa olla vaihteleva ja rasittava. Lähtökäämme hänen mukaansa. Nyt on kesä lenseimmillään, mutta maalaiskirjeenkantaja jakaa postiaan silloinkin, kun syysmyrskyt raivoavat tai tuiskut tukkivat tiet. Hänen käyntinsä on aina tervetullut ja me toivomme, että posti tuo pelkästään hyviä tietoja. Emmekö ennustaneetkin vaihtelevaa reittiä? Järvi on ylitettävä. Ja suokin. Ennen kuin päädymme Erämaatorpan pihaan. Paluumatka voi alkaa, mutta huomenna kulkee kirjeenkantajamme jälleen 20-kilometrisen linjansa. Kemijoen varrella kohtaamme liikkuvan postitoimipaikan linjaansa kiertelevän autopostitoimiston. Vaikka Jokilaakso on verrattain asuttua, ovat sen kylät niin pieniä, etteivät erilliset toimipaikat niissä kannata. Aikataulun mukaan liikennöivä yksi liikkuva toimipaikka pystyy palvelemaan useita kyliä. Siirrymme nyt Kainuuseen ja sen ainoaan kaupunkiin Kajaaniin, jonka Pietari Brahe perusti Ämmänkosken partaalle 300 vuotta sitten. Samalta Kreivin ajalta on muuten peräisin postilaitos, kuten niin moni muukin yhteiskunnallinen uudistus maassamme. Kajaani, alkuaan linnoitus, on nykyään puutavarakaupunki ja vilkas matkailukeskus sekä lukuisten postiautolinjojen lähtökohta. Postiauton jo tutuksi tulleessa kyydissä mekin lähdemme katselemaan Kainuuta. Ohitamme vajaan tunnin matkan päässä Kajaanista urheiluopiston 7-kukkulaisella 15-kilometrisellä Vuokatin harjulla. Saavumme Kainuun kauneimpaan kirkonkylään Sotkamoon, jossa hiukan hiekkarannat kilometrien mittaisina houkuttelevat matkailijaa. Kainuu on aikaisemmin monelle merkinnyt vain karuutta ja kurjuuttakin. Enää ei Kainuuta kuitenkaan ole syytä sanoa nälkämaaksi. Vaikka talvisodan muistomerkit kertovat menneistä tuhoisista, mutta kunniakkaista ajoista, on jälleen rakentava Kainuu muuttunut pettuleivän ja kaskenpolton maakunnasta omat luonnonrikkautensa tuntevaksi ja niitä käyttäväksi nykyaikaisen tuotantoelämän palvelijaksi. Mutta tilapäistä vierasta viehättää eniten seudun lumoava luonto. Sen loputtomat korvet, siintävät järvenselät ja päilyvät metsälammet, joita sopii katsella vaikkapa hiihtohissin hauskasti keinahtelevasta korista. Oulangan kansallispuisto taas on kuulu kovista koskistaan ja pahtakallioistaan. Kalavedet ovat antoisia. On lohta, harria ja tammukkaa.
ja retkeilyn ystäviä kiehtovat vaellukset viitoitetuilla eräpoluilla. Koillismaa ja Kainuu tenhoavat meihin muualta tulleisiin eniten eristyneisyydellään rauhallaan. Arkielämäänsä siellä asuville ovat yhteydet muuanne, postin, puhelimen ja lennättimen välityksellä parantaneet merkittävällä tavalla elinehtoja ja osaltaan tuoneet nämä alueet rintamaiden tuntumaan.